Tervetuloa tälle kanavalle. Tämä kanava on tehty mun pelikanavaksi. Jos et tiedä mun ykköskanavaa, niin käy ihmeessä katsomassa se myös. Siellä on enemmän tämmöstä IRL-sisältöä. Mutta mä ajattelin aloittaa nyt tämmösen pelikanavan myös. Ja mä ajattelin, että mikä olisi parempi tapa aloittaa tämä kanava kuin pelaamalla Minecraftia. Minun nimeni on Lassi ja tervetuloa kanavalle. Mä ajattelin, että voitais nyt aloittaa ihan perus hardcore survival tallennus. Ja katsoa, että montako jaksoa kestää ennen kuin me päästään hardcore Minecraft läpi kokonaan. Ja mitä mä laskesin, että se vedetään kokonaan, on se, että tapetaan Ender Dragoni. Laitetaan tämän maan nimeksi Hardcore YouTube. Siitä kova naama ja katsotaan mitä käy. No niin. Jaa, tämmönen spawnipaikka sitten. Tää ei ehkä oo semmonen meikäläisen mieluinen spawnipaikka, mutta katsotaan mitä me saadaan täällä aikaiseksi. Mitä muuten pidätte mun skinistä? Jotkut saattaa tietää mistä tää on. Laita kommentteja jos tiedät mistä tää skini on. Oho, mitä mä nyt teen? 2 workbenchia. Aivan. Mä en oo hetken pelannut tätä Minecraftia, niin suokaa minulle anteeksi, jos tässä vähän tulee kaikennäköistä höpsyä tehtyä. Mä mietin, että pitäisikään meidän suoraan lähteä kuulkaas keiviin, koska jos me halutaan mahdollisimman nopeasti läpäistä tää Minecrafti, niin pitäis mahdollisimman nopeasti saada jotkut armorit ja niitä ei saa muualta kuin tuolta lumimaasta. Noin pahoja noin pahaa per. Tää hittoa älä hyökkää kimppuun. Mä en nyt halua kuolla heti alussa. Mitä ihmettä toi seuraa noin pitkä? Pysy nyt siellä. Noniin. Tehdäänpä nopeasti tästä kuulkaas hakkuja. Tehdään kivituulsit. Niin joo, pitää tehdä tosta tikkuja. Mä näin kun se Severi, onko se Severi? Se joka tekee niitä voimannostoja. Niin teki semmosen videon missä se testasi, että pystyykö se biittaamaan Minecrafti. Siitä mulla tuli tää idea mieleen. Saan tästä vähän hiiltä matkaan, koska sitä me luultavasti tullaan tarvii siihen, kun me halutaan sulattaa rautaa. Jos me siis tullaan löytämään ikinä luolaa. Siinä, oisko? Ei, tää ei kyllä näytä hyvältä. Pitäis löytää semmonen semmonen jäätävän kokoinen semmonen, mikä sen nimi on? Jaa, kyllä. Pitäis löytää semmonen jäätävän kokoinen kanioni vai mikä se on? Tämmönen just. Ei. Jatkuukohan se tonne? Pitää käy kohta kattoo. Katsotaan jos täällä olisi ruokaa täällä kylässä. Mä tuun nyt tästä läpi. Otetaan tosta muuten ovi. Sitä saattaa tarvita myöhemmin. Ja sänky. On toinenkin. No ihan hienoja pömpäri tämmöset.
Mäpäs näytän teille nyt, miten Iron Golemi voi nasauttaa hengiltä. Mitenkään se oli? Mä en nyt halua kuolla tälle Golemille. Mitenkään se tapettiin? Pystynkö mä tästä hakkasin? Onks se tää? Noin. Tällä lailla. Noin. 3 rautaa. Mä mietin, että pitäisikö tähän ensin rautahakku vai tehdäänkö pitäisikö tähän rautahakku vai sitten kilpi? Kilpeen menee 2 rautaa. Eiku mitä mä nyt selitän? Kilpeen menee 1 rauta. Niin sit meillä jäis 2. Kahdella ei oikein hirveesti tee mitään erikoista. Ainakaan muistaakseni, voin olla väärässä. Siellä voi kaikki Minecraft-ammattilaiset sitten kritisoida tätä mun pelaamista. Kommenteissa. Myös. Mennäänpäs kahtoon toi luola. Ouch. Tän on varmaan vähän enemmän valmistautua ruualla, mutta tätä varten mä otin näitä ovia, että mä pystyn laittamaan tohon tommosen ja sitten oven. Mä pystyn hengittämään täällä oven sisällä. Toivottavasti muuten tää peli näyttää ihan hyvältä täällä luolissakin, koska mä en tiedä yhtään, että onks tää kirkas tossa, yhtä kirkas tossa teidän ruudussa, kun tää mun näytöllä on. Yksi rauta vaan. Come on. Mitä? Ei mä jää alla. Et saa tosissaan sitä nyt kusee tähän. Mullahan tosiaan oli Invissä noita ovia, mitä mä olin ottanut. Et jos mä olisin ollut järkevä, niin mä olisin voinut ottaa vaan semmosen ja laittaa sen veden pohjaan. Ja mä en ois hukkunut hengiltä. Mitä hittoa? Ei perse. Tosiaan mä nopeutin teiltä tuon alun nyt, ettei tarvitse katsoa sitä uudestaan, mutta on nyt suunnilleen samassa kohdassa, missä äsken oltiin. Ja sieltä heti rautaa. Vois tehdä uunia ja paistaa vähän ruokaa samalla tässä. Mä en taitaa saada rautakamat aiemmin kuin mä uskoinkaan. Meillä ei oo muuten yhtään hiiltä. Pakko polttaa nyt tuolla. Mitä mä poltan? Niin. Meidän on pakko käyttää puuta nyt polttoaineena. Ja tuollakin on rauta. Niin mä tossa aiemmin puhuin Tykkäättekö te pelata enemmän hardcorea vai survivalia? Ihan perus Minecraftia, missä saa kuolla monta kertaa, eikä se pääty se peli.
Tässä hardcoressa on just se, että sä et saa kuolla kertaakaan tai sit sun koko tallennus tavallaan poistuu hiiltä. Toivottavasti tässä näkyy jotain tässä näytössä, mä vaan hakkaan tällä. Laitetaanpa tonne hiiltä mieluummin. Taas siitä XP:t ja saavutukset. Jotenkin tuli hirveän nopeasti kyllä yötä. Meidän täytyy tehdä muuten se kilpi nyt, ettei kuolla taas. Toivottavasti te nyt näette jotakin. Ai niin, mulla on sänkykin, eihän mun tarvitse täällä. Mitä mä täällä yöllä touhuilen? Pitäisikö mun tehdä rautahakku, koska musta tuntuu, että tuolla luolasta tulee ja löytyy timanttia. Tää on mun mielestä yllättävän hyvin lähtenyt alkuun tää mun tallennus. Vaikka itse sanonkin. Siitä vähän armoria. Pitäisikö mun tehdä kirves? Mulla on ihan rikki toi mun kivikirves. Heitetään se tuonne koloon. Mulla on siis se mun kakkoskanava, johon mä teen tämmösiä eräilyvideoita ja kalastusvideoita ja tämmösiä. Ja mä mietin, että mä ehkä haluan erottaa ne just tällä lailla. Mä teen sitten tämmösen toisen kanavan, missä mä voin tehdä tämmösiä pelivideoita. Koska mä tykkään myös oho, täällä on tykkään myös tehdä tämmösiä pelivideoita. Mä ajattelin, että ihmiset, jotka tykkää kalastusvideoita, voi katsoa sitä toista kanavaa. Ja sitten semmoset, jotka tykkää enemmän tämmöistä pelivideoista, niin voisi katsoa tätä kanavaa. Tai miksei vaikka molempia. Jos sua kiinnostaa kaikki semmoset IRL-kalastusvideot ja tämmöset ulkoiluvideot, niin touhuiluvideot, niin käy ihmeessä kattoo mun kakkoskanava. Lassi Emil. Linkki löytyy descriptionista ja sitten kanavan biosta. Aha. Musta tuntuu, että ette näe täällä mitään, koska mäkään en näe täällä mitään. Mistäänpä soittaa? Käymme kattoo, jos me löytäis timanttia heti tästä. Ei hitto mitään. Ai perse. Täällä on ihan jäätävästi näitä mököjä. Mitä ihmettä? Miten näitä voi olla niin paljon? Ai perse. Kuoliko se? Nice. Kannattaakohan mun mennä tänne? Pitää vähän tulla lähemmäs näyttöä, koska mä en näe yhtään mitään täällä. Ja matka jatkuu Joensuusta länteen, Kuopiosta pohjoiseen. Tuolla on timanttia, tuolla alhaalla. Mutta ensin meidän pitää tappaa tää skeleton. Noin. Sitten mennään syvyyksiin. Noin. Aha. Kato, että timanttia. Ne olikin tommosia jotain kirkkaita mustepusseja. Hitsiläinen talon tässä skeleton. Yhtään tykkää noista skeletoneista. Kai ne on pakko nirhauttaa. Et pääseekö nyt ohi? Hyi persen, niitä on verran 3 tossa. Ampukaa nyt toisen.
Tää ei oo hyvä. Otinko mä liian iso palan purtavaksi? Tää ei välttämättä ampua jotain sarjat. Oi! Sielläkin. Luovuttakaa. Juokse. Haloo! Mitä? Mistä näitä tulee? Mä rupean aggressiiviseksi. Tää on hyvä idea. Ei mun kilpi hajos! Tää ihmettää. Nyt on vähän pieni tämmönen. Takapakki. Mitä paskaa sä tuut sieltä? Pysy sinä nyt siellä. No niin, eli me tarvitaan nyt uusi kilpi. Sitten mennään uudestaan haastamaan no skeletonit. Ei niitä enää montaa jäljellä siellä. Toivottavasti mä todella toivon, että tässä näkyy jotain teillekin. No, siitä sait. Siellä on timanttia. Yksi vaan. No. On se parempi kuin ei mitään. Nyt tuolla on muuten 2 timanttia. Hyi perse. Tänne spawnaa saman tien uudestaan. Niinku uudet örkit. Haastavaa. Meillähän alkaa olla aika hyvin timanttia. Noin. Älä kuole, älä kuole, älä kuole. Syö. Pystynkö mä tähän, että armori auttaako se jotakin? En kuollut. Toi oli kyllä lähellä. Pitäisikään mun tehdä, kuulkaas nyt ihan full rautakamat. Ihan vaan sen takia, että ei varmasti kuolla. Noin. Otetaanko sitten semmonen tavoite, että tässä jaksossa päästään vielä Netheriin. Jos me halutaan päästä tässä videossa siihen Netheriin, niin me tarvitaan vielä 1 timantti. Koska me tarvitaan 3 timanttia timanttihakkuun. Ja mä menin tekemään noin timanttihousut. Joten tarvitaan vielä 1 timantti, että me voidaan tehdä tosta laavasta obsidiaania. Sitten kun me saadaan sitä laavasta obsidiaania, niin me voidaan tehdä sitä teleportti. Mutta ihan ekaksi meidän pitää tappaa tää skeletoni. Noin. Silain. Tästä, mikä vaikka tämä on? Tää oli niinku täällä vesiputouksella. Noin, siitä sopivasti 1 timantti. Mehän edetään. Tossa on toi.
Tuolla on muuten lisää. Siellä on myös örkkimörkkejä. Täällä on ihan uudet mestat. Tehdäänpä nyt sillä, että tää riskillä. Koitetaan nyt kerätä näitä timantteja. Wow! Sitten mennään tänne. Tehdään tosta meille kuulkaas hakku. Noin. Meillä on vielä 6 timanttia jäljellä. En tiedä, mä en vielä oikein tiedä mitä mä niille tekisin. Ehkä mä en käytä niitä vielä. Nyt otetaan tästä 10 obsidiania. Saadaan 1 flinttiä ekalla yrityksellä siitä. Noin. Sitten laitetaan rauta. Ja flintti. Noin. Ja siinä meillä on teleportti. Katsotaan millä spawnataan. Joo. Tää ei kyllä näytä siltä, että tää olisi hirveen lähellä mitään linnaa ainakaan. Mä en tiedä. Spawnaako ne linnat edes tämmöiselle biomille? Tuo näyttäisi olla normibiomia ehkä. Mutta se selviää varmaan sitten seuraavassa jaksossa. Nyt me voitais lopetella suunnilleen tähän ja jatkaa seuraavassa videossa. Laita ihmeessä kommenttia alas, oliks tää sun mielestä liian pitkä video? Vai oliks tää liian lyhyt video? Oisitteko tää halunnut vielä pidemmän video? Seuraavassa jaksossa niin saa nähdä päästäänkö me tappamaan se Ender Dragon. Mun mielestä me edistyttiin aika hyvin tässä ensimmäisessä. Mutta joo. Laita ihmeessä kommenttia alas, mitä tykkäsit videosta. Tilaa kanava, tykkää videosta. Me nähdään taas seuraavana sunnuntaina. Moikka!